Hei taas täällä Penmalle 696, terve! Taas nämä samat kaverit täällä. Lagaa vähän, katsokaa. Oottakaa hetki. Jee, nyt ei lagaa enää. No. Miks lagaa? Miks? Miksi lanko? On varmaan mobiili. Man. Ei. Nyt lagaa ihan kauheesti. Miksi mulla läkää? Minä ei tykätä lagas. Minä vihata lagi. Minä vihata laga. Lagi is fat lag. Pude antes kunnoa. Tää on aika tylsää, mutta kun mun pitää saada näitä siemeniä. Vai pitäisikö sitten tehdä skämmeriä mukaan? Skämmätään koko maailma. Mitä skämmäisi jonkun Rainbow Wings? Jotkut sellaiset vaan skämmää. Tai sit legendarinen. Joo, me vaan voitto, skämmäri voitto. Me vaan, mitä? Lakaa ihan kautta. Ei! Nyt lagaa ihan kauheesti. Ei saa laga. Tuhma laga. No. Tää on tuhma lagi. Mä vihaan, no. Älä viitti lagaa. Voitko seuraavassa videossa skämmätä? Älkää reportatko minusta, koska mä oon hyvä tyyppi. Minun pitäis antaa ilmasta kamaa teille, niin sitten jos skämmätte nyt, niin en mä pysty antamaan. No. Tosta nyt. Ei, sitä hyvä. Kuka hoitaa, jos minut skämmätään, niin kuka hoitaa tätä maata? Kuka siellä? Sinäkö katsoja siellä hoidat tätä maata vaikka?
Niin, kuka tätä hoitaa? Minä hoitan hyvin tätä maa. Omituinen nimi kyllä keksin tälle maalle, mutta aivan sama. Mä oon aivan sama. Ihan sama. Mä oon huono tässä, mutta mä oon kaikki siis. Minä oon saanut kämpää. Taas näitä viestejä. Vai skämmätäkö ihan heti? Voidaan me ihan hetikin skämmätä. Mennään vaan otetaan nämä siemenet ja sitten tehdään sellainen. Mennään maahan.